No niin. Nyt maalaillaan näitä Valmetin ovia. Mä maalasin ton jo. Nyt mä hiukan harjasin tätä. Ja sit täytyy maalata tolla. Se on tuo tommonen, mut se on vaan pohjamaali. Niin se on sit semmonen pohjamaali. Ja sitten Sitten tuo jossain kohtaa maalataan ihan Valmetin värillä ne. Niin. Mä nyt oon vähän harjailu tällainen näin, saa vähän ylimääräisiä pois. Mä seuraavaksi vähän bräkkerillä sitä hiukan. Tällä. Oikein vähän paperia tästä. Tästä näin. Sitä paljon tarvitsee oikeastaan putsaa, sen verran, että saa vaan isomman pois. Noin. Vääritään vielä vähän tosta niin. Ehkä reunoista. Vähän heitti kamerasta. Reunat vedetään hiukan siitä, niin saadaan ne reunatkin vähän puhtaammaksi, niin ei oo sit ihan hirveästi tuo roskaa sieltä. Nyt mä avaan ton. Noniin, nyt siinä on avattu se. Sitten täytyy tän alle laittaa ehkä hiukan jotain pahvia. Mä otan hakea tosta pahvia. No niin, nyt on pahvi. Sujautetaan toi ton alle. Saaks mä tätä yhdellä kädellä sujautettua sitten? En saa. Mä palataan sitten tai tuolla alla. No niin, nyt siellä on pahvi alla. Täytyy vähän ehkä brake cleanerikin kaatua. Ehkä vähän laittaa en mä tollain, ei ole sit ehkä kaikki matolla, kaikki maalit. Kun pihalla on vähän paha keli, se sataa. Niin, sit otetaan meidän pensseli. Ja sit mä otan täältä vähän maaleja. Ja sit vaikka aloitetaan tuolta. Palataan sitten, kun minä olen maalannut vähän enemmän. No niin, nyt sitä on vähän maalattu. Sitten mä vähän maalaan sitä vähän lisää, kun ei sitä voi jättää tietenkään niinku keskeneräiseksi. Tuolla on Valmetin peili. Koska tästä toisesta ovesta puuttuu peili tällä hetkellä. Ottaa paremmin käsiä. Oot tästä minun puhelimestani. Noin.
Sitten vois vähän vielä vetää noita täältä sisäpuolelta niinku. Sit vois vetää niinku tuolta oikein tuolta niinku vähän niinku tosta ulkopuolelta näitten sivujen tuo ulkopuolelta, eli niinku tuosta. Nää täältä. Vedetään ne vaikka tästä päältä. Niin. Otetaan vähän lisää maaleja tuolta. Ei lopu kesken. Nyt voidaan vaikka vetää jo täältä. Nyt täytyy ottaa hiukan maalia lisää. Ei lopu kesken. Oiskohan se valmis? No, tuolla on vielä vähän maalattavaa. Sieltä siinä voisi laittaa vähän tuota hitsattua. Tuohon voisi laittaa vähän tuolta noin. No. Nyt tehdään se varmaan melkein niinku kokonaan maalattu. Vois ehkä hiukan tuohon reunoon vielä laittaa. Joo, tossakin on vähän tämmönen laiska paikka jätetty siihen. No tosta vois ehkä hiukan laittaa kans tuohon. Laitetaanpa sit siihen vähän kanssa. Sitten täpytetään noihin laiskopaikkoihin vähän tuohon noin. Ja tonnekin vähän täpyttää. Tähän tulee nyt 1 kerros tätä ja sit mä en tiedä maalaaks mä spraymaaleilla tähän mitään vai jätetäänkö tällä vai laitetaanko siihen niinku jotain muuta maalia, kun tää tulee luultavasti verhoilu sitten. Kun tuo ulkopuoliset maalataan ihan maalilla. No spraymaisekin maalataan, mut siellä on ne ekat kitit, ne täytyis hioa, koska tossa on niinku kittiä toisella puolella. Ne täytyis hioa pois, tai no ei pois, mutta täytyis hioa ja sit laittaa vähän hienompaa kittiä siihen taas ja sitten hioa sitä vähän tasaisemmaksi. Ja sitten pohjamaalia spraypullosta ja IKH:sta haettua pohjamaalia ja vanhan Valmetin keltaista maalia siihen vielä päälle. Siitä tulee hyvä. Tosiaan tää alaosa tästä on hitsattu tähän oveen takas, koska se oli ihan mennyttä. Toi ovi lepatti niinku ja ihan hirveesti, niin mä sitten päätin, että nyt tietysti korjataan. Niin nyt se on sitten korjattu. Siihen täytyy vielä vähän maalata. Toisella puolella ei ole yhtään maalattu. Tonkka pitää sitä pystyssä. Se on hyvä. Joo. Se olisi semmonen video tästä tällä kertaa, niin jos sanottais vaikka niin.
se ei olisi muuta kuin morjens.